No mikä se rohki hyvä mukaan on? Odan. Ja se tyttö. Se tyttö osaa hypätä oikeasti. No mikä siinäkin, että pitää tyhjästä hehkuttaa? Sole tyhjää. Onhan se. En näin sekkaan sovi kun niin ruuhkaa. Ukot heti pääpyörälleen minkin tiesin takia. Jaha. Se on rengin juostava, kun isäntä käskee. Kahviakhan, saatana! Ei. Lähtölavaa. Ei lähtölavalla ole tässä mitään. Hodan Ibrahim. Mitä siellä täällä Ylitorniolla teet? Mistä sä mut tunnet? Mäkihypystä. Paljon se hyppylupa tuonne mäkeen maksaa? 100 se. Päivä. Mitä siellä hourit? Met sinne ketään ulkopuolisia tarvita sotkemaan kuvioita. No, joka tapauksessa 26. Laita nyt vaan ylös. 3 oli. 23. 26. 26. Siitä väännetään. Mikä? Kato, mäkisankari. Miten sujuu? Mä haluaisin liittyä teidän hyppyseuraan. Tai mikä se siis on. Niin. En tiedä. Sehän on loistavaa. Saadaan nuorta verta ja uudet tiimipaidat. Tervetuloa. Mitä se sitä tyttöä koko ajan hyysäät? Hyvä hyppääjä. Se mäkihän ei ole enää oikein edes hyppykunnossa. Olette se itsekin hyppinyt sitä viimeiset 50 vuotta. Kävin kunnantalolla juttelee asiasta. Se Ole kunnantaloa nähnytkään. Mikään vakuutus ei muuten sitten korvaa vahinkoja, että ihan omalla vastuulla ja lomppakolla on tässä jokainen. Ei ole mitään tukirahoja tai keloja auttamassa. No nyt osu ponnistus kohilleen. Ei se nyt niin ihmeellinen ollut. Siihen nui pitkälle hypännyt nuorenakkaan. No en kai, kun lähtölava niin ylhäällä, että... Älä höpötää. Tyttö vetäs pitemmälle. Hyvä Hodan, nyt meni mäkiennätys uusiksi. Ei siitä ole virallista tietoa. Älä ruikuta, iso mies. Onneksi olkoon. Aikainen mies. Käyttäydy. Melkein tapoit Hodani. Mitä helvettiä se oikein aattelit? Vitun mulkku, saatana kyrväke. Olisi pitänyt pistää välit poikki sinuun heti silloin, kun... Ei mie ketään tapaa. Turpa kiinni! Tähän äiti... Turpa kiinni, joka saatana onkamuotka! En mie muuten, mutta kun se mäki on niin vanha, niin pitäisi vaan sulkea. Älä sitten tule sinne mäelle. Älä tule sinne enää. Ikinä! Ei tarvitse soitella. En tunne sinua enää. Niin ja hei, mikä tää meille tänään tulikaan? Kyllä, joo. Mm-hmm.